No niin, hyvää päivää mun katsojat. Nyt olisi taas tää viikko katsaus tässä ja nyt on viikko numero 191 sitten. Ja tällä viikolla niin mä tein tämmösiä riimitarinoita taas aika monta videota ja ne on ihan hauskoja tehdä ja yrittänyt ylipäätänsä tehdä tuossa YouTubessa nyt silleen, että mä oon laajentanut noita kaikki hakusanoja, että mä yritän sieltä saada niitä katsojia silleen, että mahdollisimman laajat skaalat, kaikenlaisia jänni hakusanoja sinne ja sitten mä oon kanssa kirjoittanut, mä kirjoitin yhden semmoisen tarinan, josta sitten syntyi se yksi niistä videoista. Mä oon yrittänyt tehdä niistä enemmän semmoisia sensaatiohakuisia niistä titleistä ja niistä noista thumbnaileista kanssa. Sitten mitäs muuta mä nyt oon tehnyt? Mä tein muutamia tommosia digitaalitaideteoksia ja sitten mä kuvasin kanssa videolle sitä niiden kuvien muokkaamisprosessia. Saattaa olla ihan mielenkiintoista. Sitten kun mä oon kävellyt tohon paikkaan, missä mä kirjoitan, niin sitten mä oon lukenut ääneen englanniksi niin samalla sit noita Anthony Robbinsin kirjoja ja mä oon huomannut, että siitä on ollut hyötyä meikä äänelle tai puheäänelle, että siitä on tullut parempi ja sit kas laulamisäänestä on tullut kas parempi sen ansiosta. Mä oon kehittynyt noita joitakin sanojen lausumisessa englannissa myös ja se on aina mielenkiintoista. Tässäkin kaupungissa on jonkun verran turisteja. Eilen tuli vastaan esimerkiksi just kaksi semmoista tyyppiä, jotka piirsi jotain skeneä tuossa kaupunkialueella, niin nekään ei puhunut suomea ollenkaan, mutta englanniksi puhuttiin siinä vähän aikaa. Ja toinen oli kans YouTubettaja ja silleen, se teki enemmän jotain 3D-mallinnusta. Nimi oli joku 3D-druid tai joku semmonen, voitte käydä katsomassa. Ja silleen mielenkiintoista juttua, mutta just se, että monesti on silleen, että jos nyt ei amerikkalaisia tuu vastaan, niin paremmin puhuu englantia kuin kukaan, kuin mikä noista tyypeistä, mitä on tullut vastaan. Että jos amerikkalaisia tulee vastaan, niin sit se on vähän silleen, että kyllä se kuulee, että meikä ei ole silleen natiivi, mutta joo, aika paljon amerikkalaisiakin turisteita se on jonkun verran, mä oon puhunut niittenkin kanssa, mutta silleen. Sitten, no niin, mä oon yrittänyt tehdä vähän lisää faneja, mutta sekin on vähän sellaista, että pitää löytää ne oikeat ihmiset sieltä ja silleen. Mä tein hautausmaalta, se jokin oli ihan mielenkiintoinen englanniksi. Ja mä oon huomannut sen, että no, kun mulla oli yksi päivä, mulla oli mukana toi mun järeempi kamera, kun mä lähdin kuvaamaan, niin se oli vähän sellainen, että tää on vittumainen kantaa ja hankala kuvata käsivaralta kyllä. Että se on kyllä mulla paska äänenlaatu kyllä noissa niin kuin noilla vlogikameroilla kuvattuissa videoissa, että no toi toinen on pikkusen parempi, mut joo, en tiedä, mut joka tapauksessa tommoset settiä niinku tullut kuvattua, mut sen mä oon just tajunnut, että just noissa vlogikameroissa ja muissa, niin se pitää olla aika lightweight solution, että en mä tiedä sit siitä enempää. Mut joo, yleensä noissa järkkäreissä on kanssa se, että kun ne ilmoittaa sen painon, niin se paino on ilman sitä objektiiviä, ja sehän ei ole silleen niin kuin realistinen sitten, että se oikeastaan painaa se laite, ja silleen. Sanon siitä yhdestä Canonin järkkäristä just, että ne väittää, että se on niin kuin suunnattu niin kuin vlogaamiseen ja muuhun, mutta kun mä katson sitä silleen niin kuin ergonomisesti, mä mietin, että onkohan toi nyt oikeasti ihan hyvä kamera vlogaamiseen, kun no en mä tiedä, no joo. Niin, musta tuntuu, että noin niitä PowerShot-kamerat on paremmin suunniteltu vlogaamiseen. Joo, semmoista paskaa nyt sitten on tullut tässä tehtyä. Mä oon lähinnä tehnyt kans videot niin kuin lähinnä full HD:nä nyt, että mä mietin sitä, että jos 4K-videot rupesi tekemään, niin, tai enemmänkin, niin no ne on niin vittumaisia renderöidä ja sitten hirveästi filesizeja ja muut, mutta
En tiedä, mutta joo, joka tapauksessa semmoista juttua tällä viikolla, ihan positiivista kyllä. Sitten mä oon lukenut tuossa aika paljon kirjoja, no nyt on noin Anthony Robbinsin kaikki kirjat meikä on tuossa paitsi se yksi, jonka mä ehkä sitten omaan jossain vaiheessa, mutta mulla on nyt kaikki noin Anthony Robbinsin kirjat, mä nyt oon lukenut niitä, se on kyllä aika life changing äijä kyllä silleen, että pystyn huomaamaan kyllä sen, että sillä ei ole semmoinen tavallaan niin kuin visio siitä, että miten niin kuin voi ylipäätänsä tulla niin kuin tunnetuksi ja muuta semmoista ja tehdä jotain siistiä ja tuommoista niin kuin, joo, joka voi muuttaa ihmisten elämää, mutta sitten joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitos, että katsoit.